Joo, mennään oikealle tosta ja se on. Mikäs aamu tää onkaan? Perjantai-aamu. Sunnuntai. Sunnuntai-aamu ja mihin ollaan menossa? Nyt lähdetään Prahaa tsekkejä valottamaan. Kello 7 aamua. Väsyttää vähän, mutta ei se mitään. Tsekeissä on tänään noin 27 astetta Prahassa. Niin hyvä päivä ja reissu varmasti tuossa. Hyvää lihaa ja halpaa pisseä. Ollaan saavuttu just kentälle ja lähdetään jätettiin auto nyt tähän parkkihalliin ja lähdetään nyt check-iniä tekemään ja ei muuta kuin checkejä kohti. Hyvä fiilis. Tän lentokentällä ja ollaan pari tuntia etukäteen, kun pari päivää sitten on ilmeisesti kaikki aikojen kovimmat ruuhkat tää lentokentällä, niin ajattelin nyt hyvä olla sitten varmuuden vuoksi hyvissä ajoin. Tossa tunnin päästä ehkä pitäisi lähteä kumminkin jo konetta kohti. Meikään yleensä menee ton pyörätuolin kanssa ensimmäisenä sinne reilu parin tunnin lento edessä, että ihan sellainen mukava, helppo ja perillä pitäisi olla sitten 24 astetta lämmintä. Ehkä iltapäivän puolella 27 jopa, niin hyvä päivä luvassa. Eiköhän tästä hyvä reissu tuu. Nyt ollaan sitten ensimmäisenä koneessa, että pyörätuoliavustus pelasi hyvin ja kahden tunnin rento kohti tsekkejä alkaa kohta, että kaikki hyvin tässä vaiheessa. Ollaan päästy lentokoneesta pois ja seuraavaksi poistaa lentoaseman käytäviltä jonnekin aulaan, missä voisi käydä veskissä ja sit voisi täällä on joku 26-28 astetta lämmintä tässä lähitunteena, niin voisi vaihtaa shortsit ja teepaidan päälle ja sit voisi hommaa julkisen liikenteen liput ja lähteä eksyilemaan hotellille päin. Hyvältä vaikuttaa kaikki tähän mennessä. Nyt meillä on 72 tunnin julkisen liikenteen liput täällä Prahassa, ymmärtääkseni bussia sekä metroa.
odotetaan tota bussinumero 119 ja lähdetään sitä kohti keskustaa. Päivitetään seikkailuja myöhemmin. Nyt ollaan bussissa matkalla hotellille. Kaatu hienosti tosta ramppi uos ja pääsi pyörätuolilla bussiin sisälle. Ja siinä mielestä on joku aina vaihto jossain kohtaa matkaa. Katsotaan sitten miten siitä selvitään. Bussimatka sujuu hyvin. Tosiaan kuski ystävällisesti avasi tuossa rampin alas ja sisään mentäessä ja takas tuessa, niin pääsi helposti sisään pyörätuolilla. Nyt tässä on joku 180 metrin siirtymä ja sitten meistä vaihdetaan metroa. Tuo itse asiassa näyttää edessä tuo hissi ja pyörätuolireitti, niin mennään katsoa sitä. Nyt ollaan metrotunnelissa ja tuossa taustalla näkyy kartta, jossa näkyy hyvin myös pyörätuolilla logolla merkittynä ne paikat, ne metroasemat, mistä pyörätuoli pääsee vaikka niin kuin ilmeisesti hissiä ylös. Eli jäädään yksi tuota myöhemmin, mitä kartta opastaa meitä, koska siinä on pyörätuolimerkki. Tuli lentokentältä tänne meidän hyvin lähelle hotelliin, tuossa parisadan metrin päässä on hotelli. Yksi vaihto bussista metroa 180 metriä suunnilleen ja siinä välissä kelaamista ja tästä viimeiseltä sitten 200 metriä hotellille. Tää on tosi komea sää tällä hetkellä ja paljon ihmisiä liikenteessä, niin eiköhän me lähdetä seikkailemaan. En tiedä mennäänkö vielä hotellille suoraan vai lähdetäänkö syömään. Kattellaan. Tuosta loput tänne patonkin, ei päädytty Mäkkäriin, Lidlis käytiin, sieltä ei löytynyt aurinkorasvaa, mutta tällaiset komeat patongit löytyi. Mulla on jotain ripsin tapasta tää sisällä ja kaikkea muuta kivaa. Euroissa sellainen 5,5 €. Ihan hyvä diili mun mielestä tähän hätään. Nyt ollaan täällä Prahassa ja ollaan käyty syömässä ja hotelli ottamassa. 27-28 astetta kun on lämmintä, niin pitäähän sen esteetyksestäkin muistaa pitää kiinni. Mikäs muu se olisi oikea valita täällä Tsekissä kuin Pilsner Urquell, maailman vanhin Pilsner-olut, jota on valmistettu ainakin Wikipedian mukaan vuodesta 1842. Laitetaan nyt se testiin. Kyllä siinä maku ainakin on enemmän kuin suomalaisista perusbisseistä, mutta mä en oikein näistä bisseistä osaakaan sanoa. Ihan hyvä janojuoma. No niin, nyt ollaan sitten seuraavilla tässä vähän bissejä. Välikattoteras ja kivoissa maisemissa. Tuolla on jossain edellinen paikka, missä istuttiin äsken. 50 metriä päästiin eteenpäin, mutta kyllä me sinne astronomiselle kelloille ja tornillekin vielä tänään päästään. Uskokaa tai älkää. Tuossa päästettiin kuva ja navigoimaan ja lähdettiin vaan astronomisesta kellosta kauemmas. Ja navigoi ihan törkeä hyvin. Päädyttiin sitten juomaan bissejä taas. Nyt on reissun halvin pisse tähän mennessä, euroissa euro 58. Nyt ollaan tää Prahan astronomisella kellolla. Ilmeisesti yksi maailman vanhimpia astronomisia kelloja. Hyvä kuntoinen edelleen. Otettu käyttöön vuonna 1410. Tuossa tasalta ilmeisesti, eli 10 minuutin päästä pitäisi alkaa jonkinnäköinen show tai sellainen, että näkyy mitä toi kello toimii, niin siinä. Siinä pitäisi näkyä kaikkea kuun ja auringon asentoa. En ihan tarkalleen kyllä tiedä rehellisesti sanottuna vielä miten. Ja kaikkien apostolien kävelyä näkyy siinä sitten ilmeisesti tasalla showssa ja näin poispäin. Mutta jos haluatte tietää lisää faktoja siitä kellosta, niin käykää ihmeessä itse googlettamassa. Niin mä en tiedä kaikkea iloa siitä, mutta eiköhän me näytetä vähän miten toi kello toimii tuosta tasalta. Tuosta astronomisesta kellosta on kiertänyt sellainen legenda, että sen rakentaja olisi aikanaan sokeutettu, ettei se voisi tehdä minnekään muualle toista samanlaista. Ja myös sellainen huhu on joskus kiertänyt, että se on sitten rikkonut sen kellon kostok siitä sillä lailla, että kukaan ei ole pystynyt 100 vuoteen korjaamaan sitä, mutta tämä on ilmeisesti ihan huhupuheeksi ja täydeksi fiktioksi myöhemmin todistettu. Mut joo, nyt tosiaan pitäisi ihan just alkaa show. Päälle.
Nyt ollaan täällä Prahan raatihuoneen torilla. Tuli nähty äsken toi astronominen kello. Tuossa takaisin on toi 70-metrinen torni ja sitä lähdetään kohta tsekkailemaan. Se on joskus 1300-luvun lopussa tullut valmiiksi. Kokenut monenlaisia muutoksia ja laajennuksia vuosien varrella. Ja toisessa maailmansodassa sitten on myös tuhoutunut paljon siitä. Eli paljon historiaa pitää sisällä. Ja varmaan hienot näkymät tuolta huipulla. Ja ymmärtääkseni sinne pitäisi päästä huipulla asti pyörätuolilla. Ja kohta lähdetään sitä tsekkailemaan. Tuolla raatihuoneen tornissa. Ja lähdetään ilmeisesti tuollaisella porrashissillä ylöspäin. Katsotaan, miten se sujuu. No niin, siinä mentiin pieni pätkä portaita tuollaisella porrashissillä. Nyt lähdetään sitten kolmannella hissillä tästä ylöspäin vielä tornia. Muut kävelee tuollaisia pieniä portaita ja liuskaa ylös. Minä tuli kans. Sä pääsit pitkin. Nyt ollaan täällä raatihuoneen tornissa ylhäällä. Täältä taitaa eri kulmista näkyy vähän ympäri Prahaa joka puolelle. On kyllä ihan älyttömän upeat maisemat ja hyvin on järjestetty myös pyörätuolia pääsy tänne, että pari eri hissiä ja kolme eri hissiä yhteensä. Ja ilmeisesti jollain vammaiskortilla kanssa pääsee jopa ehkä ilmaiseksi tänne ja näin poispäin. Mut maisemat on upeat. Täältä eri kulmista ja eri puolilta täältä huipulta näkyy sitten eri suuntiin huikeita maisemia ja kirkonkattoja ja vanhaa kaupunkia. Siinäkin taitaa näkyä taustalla joku kirkko. Kyllä kelpaa. Täältä tosiaan eri kulmista näkyy tää koko vanha kaupunki. Täältä tajuu, että tuota vanhaa kaupunki on tosi paljon tuossa ympärillä. Ja näkyy muun muassa kattoterasseja tuossa ympärissä, missä voi mahdollisesti vierailla. Ja tällaisena niin kuin kuumana päivänä myös tää tuulee hyvin, tarjoaa vähän viilennystä ja myös päälle tuota auringon suojaa. Niin kaikin puolin mahtava paikka, että jos Prahaa tuutte, niin suosittelen todellakin vierailemaan täällä. Hissit pelas hienosti, että tässä oli kaksi tällaista pidempää hissiä ja yksi toinen lyhyempi porrashissi. Niin tuossa ulkosisäänkäynnissä on joko yksi kynnys tai ilmeisesti jostain toisesta ovesta pari porrasta, mutta kyllä sen ainakin avustajan kanssa pääsee. Kannustan rohkeasti kaikkia pyörätuolin käyttäjiä esimerkiksi kokeilemaan myös tänne tuloa, että hieno on ja ystävällistä henkilökuntaa riittää, että ovat ainakin innokkaita oppimaan uutta. Kyllähän oli ihan helppo kulkupyörä tuo ja siellä oli pieni kynnys, mutta muuten aika jees. Mistä me tultiin? Ja tosiaan vielä tuossa keskustelin henkilökunnan kanssa, että kolmoskerroksessa on InvoVC ja sitten kuulemma joku pieni ramppi on saatavilla tuollaisia pieniä kynnyksiä, niin siitä voi olla apua.